Vajaa pari vuotta sitten radikalisoitunut muslimi katkaisi ranskalaiselta historian opettajalta Samuel Patilta kaulan. Syy oli se, että Samuel Pati oli historian tunnillaan näyttänyt oppilailleen satiirilehti Charlie Hebdon pilapiirustuksen profeetta Muhammedista. Samuel Pati ei siis itse ollut piirtänyt mitään eikä julkaissut mitään, vaan hän ainoastaan Osana sananvapautta käsitellyttä oppituntiaan näytti oppilaille pilapiirustuksen Muhammedista. Patiin murhan jälkeen Ranskan presidentti Emmanuel Macron nousi varsin ymmärrettävästi ja näyttävästi puolustamaan sanan ja ilmaisun vapautta. Onhan kysymys koko länsimaisen demokratian keskeisimmästä arvosta. Syntyi maailmanlaajuinen keskustelu, jonka kaikkein kuuluvin osa oli täydellinen hiljaisuus. Demokratian tilasta alituiseen huolissaan olevat poliitikot tuijottelivat kengän kärkiään ja vaikenivat. Suomessa Sauli Niinistö tuomitsi teon ja antoi tukensa Macronin taistelulle eurooppalaisten arvojen puolesta, mutta muuten Macronin Suomen joukkueessa oli aika tarkalleen nolla osallistujaa. Justin Trudeau sai suunsa auki. Hän sanoi, Sananvapaudella on rajansa. Reilu viikko sitten kirjailija Salman Rushdita puukotettiin lähes kuolettavasti New Yorkissa. Taustalla on mitä ilmeisimminkin Salman Rushdin Iranin johdolta saama tappotuomio vuodelta 1989. Muslimit pitivät Rushdin tuolloin julkaistua kirjaa saatanalliset säkeet loukkaavana. Ja tämän takia Iranin johtaja Ayatollah Khomeini langetti Rushdille elinikäisen kuoleman rangaistuksen. Kun Salman Rushdi makaa tällä hetkellä teho kuoleman kielissä, meillä on käsillä toisinto patiin murhasta. Vallitsee lähes täydellinen hiljaisuus ilmaisun vapaudesta. Taustalla on epäilemättä pelko siitä, että oma pää joutuu erilleen ruumiista, mutta myös asenne. Nykypoliitikkoja sananvapaus ei kiinnosta. Jokainen poliitikko täällä Suomessakin toki sanoo kannattavansa sananvapautta, mutta kun vähän tarkemmin kyselee ja pintaa raaputtaa, niin sieltähän alkaakin löytyä äänkytystä. Jokaisella on aina jokin asia niin tärkeä, että juuri siinä suhteessa ihmisten perusoikeudesta sananvapauteen voi kyllä vähän tinkiä. Jos jokaista heistä kuunneltaisiin, sananvapaus loppuisi sillä silmänräpäyksellä. Sen takia ketään heistä ei pidä kuunnella. Salman Rushdie on itse sanonut, että kun joku sanoo kannatan sananvapautta, mutta Rushdie tukkii korvansa. Hän tarkoittaa, että tällaiset sananvapauden pölynimurikauppiaat eivät tosiasiallisesti kannata sanan ja mielipiteen vapautta, vaan ainoastaan itse oikeina pitämiään ajatuksia. Tällaisia valevapauden kannattajia pyörii täällä Suomessakin vähän joka kulmalla. On toimittajia, tutkijoita ja niin sanottuja asiantuntijoita, jotka kerta toisensa jälkeen muistuttavat sananvapauteen kuuluvasta sanan vastuusta. Mitä ihmettä on sanan vastuu? Ei sellaista ole olemassakaan. vapaus nimensä mukaisesti Vapauttaa vastuusta ja suo jokaiselle mahdollisuuden puhua niin kuin tahtoo. Siinä vaiheessa, jos sanoo jotain, joka ei nauti sananvapauden suojaa, silloin astuu kysymykseen vastuu. Se on rikosvastuu, josta vastaavat poliisi, syyttäjä ja tuomioistuin. Mitään muuta vastuuta ei ole. Sananvastuu on sananvapauden vihollisten kierrotapa. Yrittää sysätä sanankäytön seuraukset, kuten puukotetuksi tuleminen, sanankäyttäjän vastuulle. Hän käytti sanojaan vastuuttomasti, joten nyt saa maksaa siitä. No, näin ei tietenkään oikeasti ole. Salman Rushdin ohje lopettaa kuuntelu, mutta sanan jälkeen on hyvä. Mutta älkää antako itseänne hämättävän myöskään muilla retorisilla keinoilla. Mitään sanan vastuuta ei ole olemassakaan. Muilla sen sijaan on vastuu sietää sinun sananvapauttasi.